Elokuussa pitäisi tulla uusi levy, että sitten sen jälkeen lähdetään oikein klubiruunnille kunnolla. Se varmaan kestää ensi vuoden alkuun ainakin. Vaikea veikata tollasia, kun tää on kuitenkin festerijengi, että tänne tullut katsoa, niin on tullut katsoa kaikkia näitä bändejä. Et se oli niin meidän ihan ikkari oma keikko. Vaikeahan olisi sanoa, että molemmat oli oikein kivoa. Ihmiset on liian kilttejä meillä. Ihmiset on aina liian kilttejä meillä. Niin. Miten se kaikki alkoi periaatteessa siksi, että kun me julkaistiin ensimmäinen levy meidän levyyhtiön toimesta 97 Suomessa, niin levyyhtiön ihmiset halusivat keksiä jotain hirveän hienoja nimiä meidän musiikille, että miten ne voi markkinoida sitä. Ja ne kaikki nimet, mitä ne ehdotti, ja jutut, mitä ne ehdotti, ne soundas ihan hirveältä paskalta. Joten me päädyttiin siihen, että meidän piti itse keksiä jonkinasteinen niin kuin kategoria tai nimike. Ja sitten me päädyttiin siihen Latmetalliin, koska omalla tavallaan se kuvastaa varsin hyvin, että meillä on herkkiä hetkiä ja sitten meillä on rankkoja hetkiä. Me ollaan niin kuin hyvin ambivalentti bändi. Mä oon kertonut koko ajan omaa nimeäni, mutta Mige on ollut Mige aina ja ne on ollut lähinnä, että oli semmonen niinku meidän tribuutti 80-luvulle niinku Hanoi Rocksille ja kaikille vanhoille niille glam-bändeille, joilla oli meikki älyttömästi ja tukat pystyssä ja bla bla bla, niin niille lähinnä tämmönen niinku julistus niinku ja kiitos sekä vittuun siinä samalla. Shoot.
So tired.